Eikö? Aha. Millaan sun kattomu? Siis menit sä mun... Et missään nimessä. No ihan tyyliksi. Ja jos ihmettä... Eli tosiaan tilanne on se, että Joona kävi kaupassa, osti hyvän setin kanaa. Mä oltiin silleen, että ai että vedetään kanaa. Ja sitten mä oltiin silleen, että meillä on uunikin, että uunilla voi tehdä. Mutta meillä ei oo mitään vuokaa, mihin sen kanan voi laittaa. Se kana ei ihan sovi tohon. Siis kyllähän sen kana voi tossa tehdä, mutta kyllähän nyt kulhoon pitää heittää riisiin kerran. Okei. No, tässä sitten jossain kohtaa hankimme itsellemme semmosen kulhon. No, Joona oli myös ostanut siis purkkiruokaa. Pyysin, että tuon maksalaatikkoon, niin mä olin silleen, että joo, hyvä, laitan sen mikroon. Tulee varmaan todella lämmintä. Eli siis, meillä ei ole myöskään mikroa vielä. Niin, ei tää olla vaihtoehtoja, kun... laittaa se tohon pannulle, pellille, anteeksi. Uuni vähän niinku päälle ja laittaa se tonne. En oo kyllä elämässäni ikinä syönyt maksalaatikkoa uunista, mutta tuleepahan sitäkin kokeiltua. Ja Joonalta tuli vähän myöhässä tämmönen kommentti, että sen voisi laittaa tänne. Voi perse, mä olin heittänyt tän pois jo. Mut tuut sä nyt vähän tänne. Meidän Masterchef tuli tänne. Eli otettiin toi roskiksesta, siinä ei ollut, niin mä tein siihen sormen reiän. Onks tässä muuten valo? Kato! Sinne lepäämään. No niin, no. Ja tollasena uuni. Joo. Näin mä olettaisin. Ja joulunakin ne kaikki laatikot aina semmosiksi puhuu. Se on kyllä täysin totta. Tätä me ihan putkeen, niin, silleen niin kuin on aina ajatellut. Se on ollut kotona vanhemmilla vähän helpompaa. Ja tässä talossa ei käytetä laseja. Get him out! Millaan sun kattomu? Siis menit sä muuten noin housuun sinne OP:hen? Ei, missään nimessä. No ihan tyyliksi. Ja jos ihmettelet, että minkä takia meillä on patia keittiössä, niin meillä oli vähän kavereita kylässä, niin minä nukuin täällä. Minä nukuin keittiössä. Mä olin ihan omassa. Joo. Mä annettiin Mikulle mun sängyn, kun se meni vähän aikaisemmin nukkumaan. Niin, uuniinko? Joo. No niin, ei muuta kuin sinne niin. No, kauas saatte, että pitää sitä siellä? No tällä uunilla varmaan joskus tunnin päästä vaan. Te saatte ne ottaa sieltä. Siellä on kuitenkin aika paljon otettavaa. Cheese. And oivariini. Mä teen pari leipää tohon kylkkeen. Joo, tää on siis bruschio ja dip ja pantaa. Ei kai muuta kuin ottelemaan. Kauas saatte nyt pitää sitä siellä? No tällä uunilla varmaan joskus tunnin päästä vaan. Joo, no tuli tos vähän lisää maksalaatikkoa grillattua, niin se on vähän, no ei se nyt näy niin tarkkaan tässä kamerassa, mutta se on aika mustaa. Joo, alkaa olemaan valmista. Harmi vaan, että noin puolet levisi tuohon pellille. Ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläinen Roope Rannisto ja kollegani Joona Puhakka. Aalapset, kiittää, huittaa ja hyvää maksalaatikkoa. Tilaa kanavan.